Morjesta. Meikä on Ilari ja mä ajattelin nyt esitellä vähän tätä meikä Cribsia, missä täällä Bratislavassa asustelen. Tää on tosiaan ulkotilat. Tässä on tämmönen portti, missä tarkistetaan, että ketkä pääsee sisään ja ketkä ei. Siinä pyydetään muun muassa, että omia aseita ei saa tuoda, vaan ne pitää jättää tuohon narikkaan. Mutta mennään katsomaan vähän sisältä, että miltä tää asuntola näyttää. Tässä on tosiaan piha, tuolla on ruokala, missä tarjotaan muutama euro hintaa, aika mielenkiintoista ruokaa. Tässä tullaan tähän meidän eteisaulaan, jossa on vähän viherkasvia piristämässä ilmapiiriä ja terveellisiä velipaloja. Sitten mennäänkin portaita vähän ylöspäin. Tosiaan asun melkein ylimmässä kerroksessa, joten tästä tulee ihan hyvää porrastreeniä. Tää on tämmönen viihtyisä ja aika trendikäs asuntola. On paljon ikkunalaattaa ja maalauksia seinissä. Tätä on selkeästi mietitty pitkälle. Täällä on muun muassa taiteilijat kirjoitellut tällaisia mielenkiintoisia tervehdyksiä. Ja eihän noitten käy kieltäminen, kai tässä joku totuuden siemen piilee. Vielä on yksi kerros ylempänä. Välillä ei ole ihan varma mikä maa täällä on, että onko Meksikossa vai Bratislavassa, kun Espanja tuntuu olevan aika lailla pääkieli täälläkin. Tässä on meikän kerros. Taidetta tosiaan löytyy moneen makuun. Tänne voi jokainen jättää ilmeisesti omat terveiset. Ja onhan täällä aika mielenkiintoista taidetta luettavissa. Täällä on yleinen keittiö, joka tarjoaa pari hellaa ja ilmeisesti vettä. Tykkäättekö te muuten meikä kengistä? Pitää nyt Suomi-brändiä edustaa sen verran, että on klassiset kroksit ja valkoiset tennissukat. Ai! Sammutetaan valo vielä tuolta. Joo, täällä meikä asustelee ja kohti päästäänkin meikän kämpille tai huoneeseen. Katsotaan eka, onko tuolla vessassa ketään. Täällä on tosiaan vessa. Vapaa vessa. Vessatilat, 2 vessaa. Tosin toinen ei ole käytössä, kuten näkyy. Mutta yksi vessa sillä pääsee jo aika pitkälle. Ja suihkujakin, tai suihku on käytössä. Vois kuvitella, että olisi 2 suihkua, mutta ei. 1 suihku on ihan riittävä noin 50-70 ihmiselle. Ja sitä paitsi sopu sijaa antaa, niin kuin tässä mainoksessa kivasti näytetään. Mutta joo, sit päästään tänne mun huutseelle. Avaimella sisään. Ja sitten päästään ytimeen. Eli tämmönen tää on. Ei täällä hirveästi tilaa oo. Mut oma lavuaari sentään on. Tässä voi pestä hampaat ja peilata. On myös oma jääkaappi. Täällä on 3 ihmisen ruuat. Ihan basic shittiä. Tossa on meikäläisen bunkka ja tavarat. Siinä on silleen aika sopivasti tilaa, että kaikki on oikeastaan käden ulottuvuuden päässä. Et ei ole liikaa kaappeja tai muita, että sinne vaan hukkuisi tavarat. Ja eikä tässä vielä kaikki, vaan onhan meillä myös oma parveke. Tai no oma, mutta parveke. Tästä ikkunasta näkyy aika kaunis maisema puhtaiden lasien takaa, jossa avautuu tää koko asuntola-kompleksi. Joo, tosiaan. Tää parvekehän on tämmönen julkinen parveke, että jos tän unohtaa auki, niin täällä on koht kanssanaapureita sisällä. Mutta sehän on vaan kiva. Sitten on ainakin jotain juteltavaa.
Mut joo, tämmönen tää on. Tässä on meikä läppäri, tässä meikä sitten istuskelee, kun on tylsää. Mut tämmönen kämppä tää on. Näkyy.